Onko sun paina mulle massia? Mitä hebe? Mikä pössis? Äijä saa ole sluiva. Terve! Yo, rock that beat. Sale bustaustyössä ei sluivaa. Mitä? Missä on Ale? Ei kun mä vaan... Ai, sulla on taas naamiaiset, joo. No on mullakin melkoinen show. Kun pitäis kuvata sitä Osmo musiikkivideoa ja mun piti tulla ottaa vaan antamukset välillä, kun mä unohdin sen. Marhe. Onko sun paina mulle massia uuteen käppiin? Häh? Onko sun antaa mulle rahaa uusia vaatteisiin? Nyt, tossa on kai sitä jotain Ale. Terve! Young money, cash money.